Mä olen Sirpa Tani ja olen maantieteen ja ympäristökasvatuksen professori Helsingin yliopistossa. Ja mä olen mukana tällaisessa GeoCapabilities-nimisessä hankkeessa, jossa meillä on tarkoitus tutkia maantieteen opettajien ja opettajien kouluttajien näkemyksiä siitä, että miten ne voisivat omassa työssään vahvistaa jotenkin sitä maantieteellistä osaamista ja ajattelua. Ja sen hankkeen alussa me tehtiin tällainen pieni kyselytutkimus erimaalaisten opettajien ja opettajan kouluttajien parissa ja kysyttiin sitä, että mitä ne ajattelee siitä, että miten maantieteen opetus voisi vahvistaa oppilaiden tai opiskelijoiden tällaista inhimillistä hyvinvointia ja edistää heidän toimimisvalmiuksia oikeastaan, jotta ne pystyy saavuttamaan tällaisen oman potentiaalinsa. Ja se, mikä meitä ehkä hämmensi siinä alussa tutkimuksessa, oli se, että vaikka opettajat ajattelivat usein kaikkia isoja kasvatustavoitteita, niin sitten kun mentiin maantieteen opetukseen, niin ne maantieteen opetuksen sisällöt ja tavoitteet ei tuntunutkaan oikein linkittyvän niihin yleisiin tavoitteisiin. Ja sen takia me koettiin, että tässä hankkeessa voidaan pyrkiä edistämään niitä linkkien tai siltojen rakentamista maantieteen opetuksen ja opiskelun ja toisaalta sitten yleisten arvotavoitteiden ja maantieteen opetuksen. Ja tässä hankkeessa me puhutaan käsitteellä GeoCapabilities ja se tulee tästä capabilities-lähestymistavasta, jonka taustalla on Amartya Senin ja Martha Nussbaumin ajattelu inhimillisistä toimintavalmiuksista. Ja me mietitään sitä, että miten maantieteen opetus voisi edistää oppilaiden tai opiskelijoiden tällaista inhimillistä toimintavalmiutta ja kasvua. Puhutaan täyteen mittaansa ihmisinä. Ja mä ajatellaan niin, että maantieteessä on paitsi tätä, on tärkeää, että meillä on maantieteellisiä tietoja. Meillä on ehkä niin kuin taitoja ja erilaisia niin kuin toimintatapoja, joilla niin kuin maantiedettä opiskellaan. Mutta että ne tiedot ja taidot sinällään ei riitä, vaan sitten tarvitaan myös niin kuin sellaista kokonaiskuvan hahmottamista. Ja tarvitaan niin kuin asioiden yhteyksien niin kuin ymmärtämistä. Ja ne voi olla vaikka yhteyksiä siihen, että mikä on paikallisen tason ja mikä on globaalin tason välinen suhde tai mikä on ihmisen ja fyysisen ympäristön välinen vuorovaikutussuhde. Ja sitten kun ajatellaan näitä kaikkia yhdessä, niin kuin maantieteellistä tietoa, erilaisia taitoja ja valmiuksia ja sitten näitä kokonaiskuvan ymmärtämiseen liittyviä asioita, niin sitten voisi ajatella, että maantiede voi edesauttaa tällaisen inhimillisen kasvun ja henkilökohtaisen hyvinvoinnin edistämisessä. Ja sitten mä haluaisin vielä lopuksi sanoa se, että maantieteen opetuksessa on tärkeää ottaa niin opiskelijoiden ja oppilaiden omat arkikokemukset huomioon, mutta se arki ei pelkästään riitä, vaan että me tarvitaan sen tieteenalan tai oppiaineen niin tällaisia tiedollisia näkökulmia. Ja kun ne linkitetään niihin arkikokemuksiin, niin sitten voitaisiin päästä sellaiseen niin voimauttavaan ja valtauttavaan maantieteelliseen ymmärrykseen.